Antwerpenin olympialaisten kuulantyön kultamitalivoittaja Ville Pörhölä asuskelee nykyisin Alatorniossa. Hänellä on kaunis valkoinen talo Jokitörmällä ja eläkevaarin päivät. Hän on 65-vuotias vanha tuttavamme ja näyttää vielä varsin hyväkuntoiselta. Niin nykyajan urheiluhan on monen vanhan urheilijan suurena huolena. Minkälaisia ajatuksia teillä on Suomen urheilun nousun mahdollisuuksista, joko lähiaikoina tai tulevaisuudessa? Tietenkin se on vaikeaa sanoa, mutta kyllä semmoinen urheilumaa kuin Suomi, niin kyllä se tulee ennemmin tai myöhemmin nousemaan. Jos ei nyt ihan Antwerpenin ja Pariisin ja Amsterdamin ja Los Angelesin Berliinin kisojen tasolle, niin ainakin sille tasolle, jolla on viimeisinä aikoina olleet niinkin kaukainen maa kuin Uusi-Seelanti ja Sveitsi ja jopa Etiopia. Etiopia, joka Rooman kisoissa voitti se Pikila, suomalaisniminen mies melkein, niin vaikka musta, niin se maratoni siellä. Ja on kai niitä muitakin sattumia ollut sotienkin jälkeen tuommoisia, että pienet maatkin ovat näyttäneet isommillekin kantapäitä monessa asiassa. Meillähän ei ole paljon ollut hurraamista sotien jälkeisenä asiana, mutta ei nämä ole ollut kaikin puolin aina meillä nämä muutkaan asiat niin sotien jälkeen sillä mallilla, että näissä olosuhteissa olisi oikein ollut mahdollisuuksia oikein huippu-urheilijoita nousta sellaisia kuin olympiavoittajia. Sillä se vaatii sellaiset olot, kun meillä oli ennen sotia, että oli semmoinen kansallistunto korkealla ja joka toi auttoi, saa sanoa, toisella puolella kaikissa yrityksissä ja voitoista taistellessa ja niin poispäin. Se ei yksistään riitä se, että on hyvä aika ja autot joka miehellä ja televisiot ja muut vehkeet ja vekottimet. Siinä vaaditaan paljon muuta. Ja nämä asiatkin, kun minun mielestäni korjautuvat, niin nykyisellä urheilutouhuillakin, varsinkin jos vielä tuo Työväen Urheiluliitto tässä sopeutuu meidän niin sanottujen porvarien kanssa tässä olemaan yhtä mieltä ja riitely urheilussa vähenee, niin johan nyt on kumma, jos ei esimerkiksi muutamien vuosien perä, sanotaan 50 vuoden perästä, ala tuloksia näkymään. Sillä ei se nyt Suomen kansa ole siitä ennen sotia olleista ajoista minun mielestäni huonontunutkaan. Miehet on oikeastaan venynyt pitemmäksi ja hartiatkin leventyneet. Ja nykyään on urheilukenttiä joka paikka täynnä ja paljon parempia kuin ennen. Ja urheilutaloja on ja että voi ympäri vuotta harjoitella kaiken näköistä urheilua. Minä olen kuullut monelta tämän saman ajatuksen, hyvin monelta vanhalta urheilijalta. He sanovat, että kyllä meillä on nuorisomateriaali, se on ehdottomasti yhtä hyvä, ellei parempikin kuin ennen, mutta hengessä on jotain vikaa. Meiltä puuttuu sellainen teräksinen henki, jonka pohjalle on luotava voiton tahto ja suuret voitot. Niin, kyllä minä olen sitä mieltä, että siinä se on suurimmalta osalta kiinni siinä, että meillä ei ole sitä henkeä nykyään kuin oli ennen sotia. Se henki on mennyt sotien mukana ja sitä ei ole saa, siitä ei ole päästy kiinni jälleen, mutta siinä nyt saa yksi ajatella yhtä ja toinen toista, että mihinkä se henki on sitten hävinnyt ja eikö sitä saada takaisin. Ville Pörhölän elämä täällä Alatorniolla tuntuu näin sivullisen näkövinkkelistä arvosteltuna tasaisen rauhalliselta, jossa on nyt hyviä rakoja mietiskellä urheilun probleemoja. Jos minä annan tässä 3 maailmanennätystä pohdittavaksi, 5000 metrin juoksumaailmanennätys,
seiväshypyn maailmanennätys ja kuulantyönnön maailmanennätys, niin missä määrin arvelette näillä olisi mahdollisuuksia parantua, nyt sanotaanpa, vaikkapa lähimmän 10 vuoden sisällä? Kyllä minä uskon, että ainakin 10 sekuntia vielä siitä putoaa, että 13-25, kun sattuu oikein sopiva mies ja sopiva ilma ja sopiva rata ja sopiva kilpailu, niin mikäs siinä on, etteikö se murskaanu nykyisissä oloissa? Niin no, minä uskon. No entäs sitten seiväshypyssä? No siinä ei osaa sanoa paljon sitä eikä tätä. Ei nyt vallan 6 metristä kannata puhua tietenkään, mutta mikäs tietää, kun fiiperi käy vanhaa aika, lasikuitu käy vanha-aikaiseksi, vaikka jonkun toisenlaisen katapulttiseipään keksivät, niin vaikka se lennättäisikin 6 metriä, mutta jos lasikuituseipäistä puhutaan, niin eiköhän se ulkoradoilla 5 ja 20 kestä vielä yrittäjiä vuosikausia, en tiedä 10 vuotta, mutta useita vuosia ennen kuin 5-20 ylitetään lasikuituseipäällä. Sisäradoilla se on joustavilla lankkuradoilla, se voi mennä 5-30kin, mutta en oikein usko, että ulkoradoilla, niin näillä maapohjaradoilla, miksei jo lankkuradat laitetaan uloskin, niin miksei se voi mennä 5-30 ulkoradoillakin. Kuulantyönnössä on, siinä Ville Pörhölän kultamitalilajissa on 20 metrin raja jo ylitetty. Mutta meneekö vielä metrikaupalla lisää? En usko, sillä nyt on tyyli muutettu kokonaan toiseksi, joka jo metrittäin parantaa entisiä tuloksia. Ja sementtipohjan rengas on toinen juttu. Siinä on 2 niin suurta juttua, jotka ovat tulleet lisäksi. Se kokonaan mullistava tyyli ja kokonaan mullistava tuo sementtipohjan rengas, jossa kumitossulla heitetään. Niin kuulassa kuin kiekossa ja moukarissa saadaan nyt niin nopea se vauhti siihen, niin että sillä lennätetään aivan ihmeellisiä lukuja, niin kuin nyt näkyy. 20 metriä ennen oli 15 tiukalla miehelle kuin miehelle. Niin 20 metriä ja onko se 7 senttiä nykyisellä Amerikan longilla se ennätys. Ei sitäkään olympialaissa ole 20 metriä vielä työnnetty. Ja siellä ei nimittäin aivan huipputulokset lähde kuin harvon. Mutta 20,5 metriä, siinä on minun nähäkseni nykyisissä oloissa näille sementtirenkaille ja nykyiselle tyylille. Jos ei nyt mullistavia keksitä, niin tuskinpa enää menee muuta kuin tämä 20 kokonaista metriä, että 21 jää saavuttamatta. Ketä suomalaista urheilijaa pidätte luonteeltaan parhaana nuorisomme esimerkkinä? Voi voi, kun muistaisikin. 10 vuosia taaksepäin. Mutta yhtäkkiä välähti mieleen Martti Tolaimo-vainaa, joka kaatui talvisodassa. Martti Tolaimo-vainaja oli niitä urheilijan hienoimpia, mitä urheiluradoilla on ainakin suomalaisista nähty. Siinä oli mukava toveri ja mukava gentlemani mieheksi ja hieno mies urheilukentällä. Se hahmo ei jää minun mielestäni pois koskaan. Se pysyy niin kuin elävänä kuvana. Martti Tolaimo ei nykyinen polvi varmasti enää muistakaan. Hän oli Suomen mestari ja pituushypyn ennätysmies ja hyvä ottelija. Ja ammatiltaan hän oli koulun rehtori. No entäs kuka on ollut mielestänne kaikkien aikojen hurjin urheilukenttien ja urheiluratojen taistelija suomalaisista? Niin. Siinäkin on tietysti useampiakin. Yksi sanoi yhtä ja toinen toista, mutta minä näistä nykypolven miehistä, kun olen niin vähän niitä oikeastaan nähnytkään, kun ei tässä tule lähettyä enää paljon mihinkään etemmäs suurempia otteluita kattelemaankaan.
Mutta vanhemmasta polvesta niin kyllä Ville Ritola oli, joka juoksi Nurmen kanssa. Ei vielä Antwerpenin, mutta Pariisin kisoissa ja Amsterdamin kisoissa, joka taisteli Nurmen kanssa siellä mitalleista. Vuoron voitti toinen ja vuoron toinen. Niin kyllä Ritola ei koskaan antanut ilmaiseksi niin voittoa, ei Nurmelle eikä muille. Niin, Ville Ritola oli todella suuri hiilimurskan taistelija, mutta hän oli myöskin kova muutenkin miehekseen. Hänhän voitti Amerikassa suuria katujuoksuja ja hän kertoi kerrankin niistä, että pari kertaa hänen silmissään vallan musteni ja hän ei tiennyt ollenkaan, että hän oli tullut joskus maaliin ennen kuin vasta pitkällisen palautumisen jälkeen. Ja onhan niitä Suomen urheilussa ollut taistelijoita kautta aikojen. Eikös Elmer Niklanderkin ollut sen korkean luokan mies? Kyllä Elmer Niklander oli monipuolinen heittomies ja voitti pronssia jo Tukholman kisoissa ja kiekon heidon kulla ja kuulantoinen hopean Antwerpenissa ja pääsipä vielä loppukilpailuun Pariisissakin kuulantyönnessä. Kyllähän silloin parhaimmillaan, niin kyllähän oli taistelija kerrassaan, kova hermonen mies, ei sillä polovet tutisseet missään tilanteessa. Mutta yksi on kans vielä, joka minulla on jäänyt mieleen, ja se on Heikki Liima tai se murtomaajuokso Pariisin kisasta. Siellä oli semmoinen taistelu, että puoli pökeriksessäkin mies tuli, kun tulikin maaliin, vaikka kyllä siinä me katsomassa olleet miehet saimme huutaa kyllä äänet käheäksi. Ja taipale armaskin istui minun mielessä ja rojahti siihen viereen, kun Heikki oli saatu maaliin. Ja sanoi, että tilas Ville sitä marosia lisää jäätelöä. kun Heikki siinä ensinnä, kun tuli stadionille sieltä murtomaalenkiltä, sieltä hirmuhelteisiltä kummuilta ja niityiltä, ja lähti juoksemaan onnito väärään suuntaan, kun tuli stadionille, ja johan siinä meidän piti huutaa ja huitoa, ja joku vahtimestarikin siellä portilla huomasi, että hei, joku lähti väärään suuntaan, se lähti juosta kipittämään kuin 100 metriä, ja sai Heikin pidätettyä ja palautettua oikealle suunnalle, ja mekin jo oltiin varmoja, että kyllä taisi nyt mennä kultamitalin murtomaan joukkuujouksessa tuo Heikin sääläyksen takia, mutta eikös mitään, voitto tuli vielä siinä Suomelle ja Amerikka, kun hän oli toinen. Niin siinä voitto oli todella Heikin varassa ja se oli hilkulla. Se oli. Mutta emme tekisi oikeutta nykyajan urheilupolville, ellemme vetäisi paria nimeä heistä esille. Onhan meillä ollut suuria taistelijoita viime vuosien maaotteluissakin. Yksi sellainen on Voitto Helsteen ja toinen on Jorma Valkama-vainaja. He ovat kiehauttaneet monta kertaa stadion yleisön aivan viimeiseen jännityspisteeseen asti.